Ela ya. Joo, niin tuli. Hyvä kysymys. Äiti, onko noi pilvi vai haamuja? No, on vähän niinku haamuja. Onko ne pilviä? Miksi haamu tuli juuri tähän aikaan? Tää on pelottavaa, äiti. Äiti, mua pelottaa. Ei tarvii. Joo. Mua pelottaa. Ei tarvi. Mitä sä... Pilvi, Anna! Ei nekin tekee samalla lailla kuin vesi. Ei. Mä oon pilven sisällä. Mira tuli, se on niin kuumaa, että sä kiehut siihen. Ei saa mennä. Hei, nyt älä leikis Mira. Äiti, mä... Toi on niin kauheaa. Älä mene, rakas, se on kuumaa. Mistä tietää, että haamu on tyttö? En tiedä. Mira, tulitko tänne päin? Joo? Ne kummitukset lämmittää meitä ja sitten vielä suojelee meitä. Kiva, mutta äiti, mitä ne syö?
heikkojen ihmisten sieluja. Tai on kummitus juttu. Sano nyt, mitä ne oikeesti syö. En tiedä. Syökö ne ihmisten luokaa? En usko. Syökö ne luita? En usko. Miksi?